pinkka pikkuhiljaa ohenee. Mutta meikä ei taas lohkeile, eli ei irtoa vapaa-aikaa. Mutta meitä meikä siltä tulee vapata raitaa. Eli freestyleen joutuu vaihtaa, mutta meikä joutuu itsensä ja välin haippaa. Vaikka en oo somessa hirveesti uinu, koska on muita juttuja puinu. Joutuu duunilta ottaa vähän taukoon, koska siitä vaiheessa rupee näyttää riimejä laukoon. Kyllä mä tiedän, että täältä se tulee, mutta meikä yrittää rakentaa jotain upeet. Ehkä kesäkin kohta sieltä tulee, mutta mä en tiedä, onko mulla alakohta kupee tai mitään muutakaan, mut kun paskanen Toyota ei joutu siellä vaan sojottaa joku radio juttu, mikä irtoo. Mutta meikä joka tapauksessa lähtee kirvottelee näitä sanoja leftiä raittiin, mutta mä tiedän, että en lähde vaihtiin, ellei se oo jotain lyristä. Mus on tullut vanhempana vähän tyyli kyynistä, mutta mä en anna sille mitään valtaa, koska joutu positiivisesti taas alkaa uskomaan ja katso aamu rusko taas. Mutta meikä tietää, että täältä mustataan, niitä riimejä satelee, jee, yeah. Ja sit sä tuut ihmeessä kattelee, joo. Mut riimi on puolittainen, mutta mä tiedän, että huolit ja naiset mua ajaa pääni sekasin, mutta joka tapauksessa täältä jälleen kerran tekasin semmosen viiden paketin, lähetän sen lahjan. Sitten meikä rupee miettii, että mitä tää maksaa. Sitten katso tili saldoa ja sitten tietää, että palloja joutuu jonglööraamaan niin kuin oisin sirkustaiteilija. Mutta meikä yrittää pysyä raiteilla ja en ainakaan nuoralta putoo. Mutta meikä tyytä joka tapauksessa uhoo, ainakin sille leikillä. No niin mä tiedän, että en käytä meikkiä, vaikka ois varmaan tosi paljon tarvetta. Joka tapauksessa yrittää taas karhentaa ääntäni, koska meikä täällä huutaa, ei opettaja pysty sulkee suuta. Ja sitten meikä tulee aina jotain luutaa, käyttelee, että saa vähän siivottusti ja näytteleen itseään siellä ulkona, julkisilla paikoilla tai muuten vaan tukossa. En mä tiedä, pystyykö sosiaalisissa toimissa pysymään, mut silti jengi tulee kysymään, että mitä, missä hyljät töissä, missä, on se jälleen kerran jossain öissä, milloin tulee sitä uutta musaa. En mä tiedä, näitä juttu meikä vaan duunaa, ja sieltä G-Funkki tausta pauhaa, no niin se ei jätä, se rytmi mua rauhaa. Ehkä tässä on vähän saat treenattu, pikkusen avattu siltä riimi arkkuu. Se on freestyle numero 22, ja joudun pistää paremmaksi, vai oliko se 23? Ihan sama, meikä silti polkee näitä, samoin solkee, niin kuin vyö solki, joka vaan ratkee. Sen takia, kun maha vaan katkee, eli siis kasvaa, kun syöminen ei katkee. Mutta joo, ja ehkä mä vaan jatkelen matkaa, yeah. Ja biitti ottaa hatkaa myöskin. Näin se on, kohta on kesä, vielä viimeiset puristukset, baa!